Taas on saavuttu Reposaareen. Keli on taas mitä mahtavin. Porissa taas sataa ja heti kun tulee tän ihmisten ilmoin, niin heti on keli niinku morsein. Lokeilla varmaan pesä jossain tässä likittäessä oli vähän ohjelmistoa kuulemma. Niitä ahdistaa kun ihmiset kävelee tässä. Täytyy varoa lokkivaara. Joo, kyllä lokkeja tuntuu ahdistavankin. Ollaan heidän reviirillä ilmeisesti. He on itse valinnut vähän huono paikka. Joo, mennään tarttailemaan vehkeet ja lähdetään Seliskeri kohti todennäköisesti. Tuossa on jälkikasvu taas mukaan, niin melko rauhallinen reissu taas tiedossa. Ja kello on taas ehtoo, niin ei tässä paljon mitään kerkiä. Ajaa sinne vähän aikaa, hengailla ja syödä. Sitten huomenna taas aamupäivästä kotiin päin. Seliskeris. Ei nyt tullut kauheasti taas videoituu tuota loppumatkaa, mutta ei täällä ole ketään mun kome. Hyvin meni reissu. Pelas vehkeet ja mennään pistää nuotioon ja rillataan vähän makkaraa ja mennään aikaisin nukkumaan ja sillä. En tiedä, mutta täällä on kyllä melko seesteistä täällä. Ei paljon arki paina, eikä paljon autoääne kuulu. Tätä kun sais aina vaan tehdä. Olisi aika hienoa. Nyt pistetään puhelimet viereen paattiin ja ruvetaan nauttimaan elämästä. Kannattaa kokeilla. On aika jees. Meikäläinenkin tämmönen pikkusen vikuripää on, niin aikalaista tällä viikon jälkeen rauhoittuu täällä. Ei mitään. Katsotaan huomenna, jos mennään vähän ton toisella puolella kattelemaan, mitä sieltä löytyy. Köpää ongitaan ja tommoista. Joo, näihin kuvia ja tunnelmia. Huomenta, kello 9. Ollaan hengissä. Nyt aamupäivää. Lähdimme käymään Munakarissa ja tässä näin Seliskeri on tossa vieressä. Tämmönen pieni siirtymä. Käydään katsoa millainen meininki siellä on. Tällä aamutuimaa. Semmoista paikkaa mitä ei näe, kun täällä tuosta eteenpäin, niin ulkomerta ei ole mitään tuolla. Olemme Munakarissa. Tuolla näkyy Tahkoluoto. Iso Enskeri. On hieno. Iso Enskeri. Pidämme ruokatauon nyt tässä sillä lailla. Aika lailla nätin kelin pisti tähän väliin. Joo, tehdään vähän tulta ja ruokaa ja sillä. Enskeri on ahdasmielisten saari. Tänne ei kannata tulla.
olemme Anttoran nurkilla. Keli on mitä loistavin. On kyllä melko maistuva keli taas. Aika jees. Vähän aaltoa, mutta eipä se haittaa. Se alkaa kotisatama lähestyä ja täältä sitä pikkuhiljaa hiivitään kotisatamaa kohti. Ja taas on yksi meriseikkailu saatu päätökseen. No niin, se olisi tämä venereissu lusittu ja kyllä taas keli on ollut ihan hyvä keli. Hieno homma. Hyvin meni. Vehkeet toimii sillä. Oikein meinaa hiki tulla, mutta joo, kiitos ja palataan taas ensi kerralla.